Kyllä oli miehekästä puhetta. Niin, ja voisi sanoa miesten puhetta useamman. Ja tuossa kuunnellessani Hannu ajattelin, että tässä on aika lailla kyllä liittymäkohtia tähän Juudaksen kirjeeseenkin, kun ajatellaan tätä kristillistä traditiota ja ennen meitä eläneitä uskovia ja sitä hengellistä perintöä, mikä meillä on ja mihinkä me saadaan liittyä ja pitäytyä. Niin, Uuden testamentin kirjoituksissahan Juudan nimi tai Juudaksen nimi esiintyy useammankin kerran. Ehkä ensimmäisenä tulee mieleen Juudas Iskariot, Jeesuksen opetuslapsi, ja hän tuskin on tämän kirjeen kirjoittaja. Varhaiskirkko ja antiikin aika muistaa tällaista Juudas Galilealaista, joka oli näitä tällaisia vastarintaliikkeen miehiä ja monia kansannousuja roomalaisia vastaan oli tuohon aikaan tietysti. Ja oliko tämä Tatteuskin, toisaalta nimeltään Juudas, Jeesuksen opetuslapsi, ja vähän hauras mun muistikuvani, mutta tätä meidän ei tarvitse kovin pitkälle aprikoida, kuka on tämän lyhykäisen kirjeen kirjoittaja, koska hän esittelee itsensä tässä kirjeensä ensimmäisessä ja toisessa jakeessa näin. Juudas, Jeesuksen Kristuksen palvelija, Jaakobin veli, tervehtii kutsuttuja, joita Isä Jumala rakastaa ja varjelee Jeesusta Kristusta varten. Tulkoon laupeus, rauha ja rakkaus yhä runsaampana osaksenne. Niin, evankeliumista tiedämme, että Jaakob ja Juudas olivat Jeesuksen, varmaan on hyvä sanoa velipuolia, vaikka kyllä evankeliumikin heitä nimittää Jeesuksen veljiksi. Tässähän Juudas vähän vaatimattomasti esittäytyy Jaakobin veljenä. Jaakob vanhurskas tuohon aikaan oli Jerusalemin alkuseurakunnan johtaja. Ja varhaiskirkko muistelee, että kun 60-luvun alkupuolella hän kärsi marttyyrikuoleman, niin kuin Pietari ja Paavalikin, niin seurakunnan johtoon nousi sitten Juudas, josta voisimme muutaman kohdan täältä evankeliumista katsoa tästä Jeesuksen lähipiiristä. Esimerkiksi Matteuksen 13. luvussa kerrotaan näin, että jakeessa 55. Eikö hän ole se rakennusmiehen poika, siis tarkoittaa Jeesusta. Eikö hänen äitinsä nimi ole Maria, ja ovathan Jaakob, Joosef, Simon ja Juudas hänen veljiään. Hänen sisarensakin asuvat kaikki täällä, missä mekin. Eli Jeesuksen lähipiiri tässä tällä tavalla kuvataan, ja hänen sisaruksensa. Samoin Johanneksen 7. luvussa jakeesta 5 voisimme lukea näin, että Jeesuksen veljet sanoivat hänelle, lähde Juudeaan, niin opetuslapsetkin näkevät, millaisia tekoja sinä teet. Eihän kukaan salaile tekojaa, jos haluaa julkisuutta. Jos kerran pystyt tällaisiin, näytä maailmalle, kuka sinä olet. Veljetkään eivät näet uskoneet häneen. Näin evankelistat muistelee, että Jeesuksen historiallisen elämän työn ja elämän vaiheiden keskellä, niin kuin tästä hyvin kuvataan, niin veljet eivät vielä, eikä lähipiiri, tietysti äiti Mariaa lukuun ottamatta, eivät oikein ymmärtäneet, mistä on kysymys. On se nyt aika inhimillistä ajatella, että yhtäkkiä sisarusparvessa olisi Messias itse. Apostolien tekojen 1. luvun jakeessa 14 on myöskin mielenkiintoinen yksityiskohta. Kerrotaan, että he pitivät kaikki yhtä ja rukoilivat lakkaamatta
yhdessä joukkoonsa kuuluvien naisten sekä Jeesuksen äidin Marian ja Jeesuksen veljien kanssa. Elettiin siis tätä Pyhän Hengen odottamisen aikaa Jerusalemissa. Tällöin näyttää jo, että veljetkin ovat liittyneet Jeesuksen seuraajiin. Ja tietysti tämä ylösnousemus ja kaikki ne valtavat tapahtumat sitten johtivat tähän, että hekin olivat vahvasti seurakunnan yhteydessä ja nousivat tällä tavalla sitten myöskin seurakunnan johtajiksi. Ja näin ollen varmaan voidaan ymmärtää, että tällainen pieni kirje, ja pienellä tarkoitan siis jaemäärää, vain 25 jaetta, että kuinka näin lyhykäinen kirje on Uuteen testamenttiin otettu, niin kyllä sen täytyy tietysti olla juuri arvovaltainen kirjoittaja. Toinen lyhykäinen kirjehän, niin kuin muistatte, on tämä Paavalin Filemonin kirje, joka taitaa olla vielä jaetta lyhyempi. Ja sekin tietysti on harvinainen Paavalin ainoa säilynyt yksityiskirje tälle herra Filemonille, jolla oli näitä orjia, ja hän oli vauras kristitty. Ja tällä tulla nämä kaksi lyhykäistä kirjettä ovat hyvin arvovaltaisia, ja niillä on molemmilla tietysti hyvin, hyvin vahva sanoma. Tänään me katsomme nyt sitten Juudaksen kirjeen sanomaa ja viestiä. Juudaksen kirje kuuluu Jaakobin kirjeen, Pietarin kirjeiden ja Johanneksen kirjeiden ohella niin sanottuihin katollisiin kirjeisiin, jolla tarkoitetaan tällaisia yleisiä Uuden testamentin seurakuntakirjeitä, ei siis tietyille seurakunnalle osoitettuja, niin kuin Paavali kirjoitti Rooman kaupungin kristityille tai Efesoon tai Galatian maakuntaan, Korinttiin. Kyllähän Paavalin kirjeetkin oli sitten myöhemmin laajalti levitettyjä seurakuntakirjeitä, vaikka ne alun perin oli suunnattu tietylle seurakunnalle. Mutta tämä Juudaksen kirje on tässä mielessä juuri erilainen, että se on tällainen yleinen seurakuntakirje. Ja voisi ajatella tietysti näin, että Juudas tällä tavalla esittäytyy kiertokirjeensä kautta lähinnä juutalaiskristillisille seurakunnille, varsinkin sitten kun hän oli tullut Jerusalemin johtoon veljensä jälkeen. Ja näistä kirjeistä, näistä katolisista kirjeistä, niin kuin on teologisesti niitä kutsutaan, tällaista yhteisistä seurakuntakirjeistä, voidaan hyvin luontevasti päätellä, että miten apostolista uskoa jouduttiin puolustamaan jo aivan varhaiskirkon aikoina. Ja se, mikä on tietysti aika hätkähdyttävää ja on ilmeisesti valitettavan totta tänä päivänäkin, niin suurin uhka aina näyttää nousevan seurakuntayhteisön sisältä. Totta kai kristittyjen vainojen alkaminen oli raskasta aikaa, keisari Neron vainot, jossa ilmeisemmin juuri Paavali ja Pietari ja Jaakobitkin menehtyivät, niin oli kuitenkin vielä aika paikallisia, kun sitten 89-luvulla keisari Domitianuksen aikaan vainot oli hyvinkin jo laaja-alaisia kristittyjä kohtaan. Elettiin vaikeita aikoja, mutta erityisesti tässä Juudas ja seurakunnan johtajat kantaa huolta seurakunnan sisäisestä, henkisestä ja hengellisestä tilasta. Ja tässä Juudaksen kirjeessä on paljon liittymäkohtia esimerkiksi toiseen Pietarin kirjeeseen, jota voitte vertailla sitten halutessanne. Ja kirjeen muoto kertoo siitä, että hän tunsi myöskin Paavalin kirjeitä, totta kai jotka olivat vanhinta Uuden testamentin kirjallista aineesta. Ja tietysti Paavali oli hyvin arvovaltainen varhaiskirkon lähetyksen johtaja. Ja Juudas tässä kirjeessä viittaa myöskin, voisi sanoa vähän mielenkiintoisella ja erikoisellakin tavalla, sellaisiin vanhan testamentin juutalaisiin kirjoihin, joita ei vanhan testamentin kaanonista tästä, mikä meidän raamatussamme on löydy, liittyen tähän Mooseksen taivaaseen ottamiseen ja Heenokin kirjaa, jota hän tässä lainaa. Tässähän on hyvin tämmöinen herkkä kohta, kun Juudas kirjoittaa, että
Yhtä kaikki nämä hurmahenget tekevät samalla tavoin, he saastuttavat ruumiinsa, halveksivat Herraa ja hänen valtaansa ja herjaavat henkivaltoja. Ei edes ylienkeli Miikkael, kiistellessään Mooseksen ruumiista paholaisen kanssa, rohjennut herjata eikä tuomita tätä, vaan sanoi, nuhdelkoon Herra sinua. Ja tässä viitataan tähän Mooseksen taivaaseen ottamiseen. Ja tosiaan enkeliruhtinas Miikkael tässä osoittautuu hyvin tällaiseksi pieteettiseksi ja varovaiseksi näissä henkivaltojen asioissa. Toisin kuin sitten nämä Juudaksen kirjeessä kuvatut harhaopettajat, joita oli liikkeellä, jotka oli varsin tällaisia, miten sanoisi, arkisesti rehvakkaita, jotka uhmasivat jopa kuolemaa. Tulee tässä melkein mieleen tämä Halloween liikehdintä, mikä Suomeenkin on tullut, jossa mä en oikein sitä nyt syvällisemmin ymmärrä, mutta arvelen, että siinä on yksi ulottuvuus, juuri tämmöinen kuoleman eräänlainen halveksiminen. Ja sehän tulee Etelä-Amerikasta ja sieltä uskonnollisista ja mytologista suunnista pohjimmiltaan, joka tuntuu sillä lailla aika hätkähdyttävältä, että jos meilläkin pyhäinpäivän vietto, jota tässä edelläkin Hannu kuvasi näitä voimakkaita kuvia ja näkyjä, niin jos se muuttuu tällaiseksi kuoleman halveksimiseksi, niin kyllä silloin ihminen ottaa kovin suuren roolin ja vastuun itselleen, josta Juudaksen kirjekin tässä nyt varoittaa tietysti. Niin, tämä kirje voidaan oikeastaan, lyhykäinen kirje, jakaa kolmeen osaan. Jo luetut ensimmäinen ja toinen jae olivat tällaisia alkutervehdyksiä, jotka muuten on siinä sikäli merkittäviä nämä tervehdykset, että niissähän on vahvasti juuri tämmöinen kristillisen uskon ja ydinsanoma. Tulkoon laupeus, rauha ja rakkaus yhä runsaampana osaksenne. Eli ei ole mitään tahansa toivotuksia, vaan niissä on tällainen vahva uskon sisältö ja ulottuvuus. Toinen pääkohtahan on sitten jakeesta 3 jakeeseen 23 on tämä harhaoppien ja opetusten paljastaminen. Ja sitten jakeet 24 ja 25 on päätös tervehdyksiä. Ja näitä me tässä nyt sitten katsomme aika noin systemaattisestikin, kun vähän jakeelta, kun on näin lyhyt tämä tekstikin. Ja jos ja kun teillä on siinä raamattuja, niin varmaan siinä jo silmäilette myöskin sitten omaa raamatun tekstiä. Niin, Juudas tosiaan kirjoittaa tämän kiertokirjeensä eri seurakuntiin varoittaakseen harhaopeista ja opettajista, jotka salakavalasti olivat, niin kuin tässä sanotaan jakeessa 4, olivat luikerrelleet seurakunnan keskuuteen. Tässä on ymmärtääkseni sellainen kreikan kielen ilmaisu, jossa tämä luikertelu tarkoittaa sellainen niin kuin sivusta vai vihkaa sisään tulemista, jota ei oikein toiset heti kohta huomanneet, että tällaiset ja tämä on oikeastaan aika ymmärrettävää kaikenlaisen tämmöisen harhaopetuksen ja muun kohdalla. Se tulee hyvin tällainen salakavalasti ja sitä on vaikea niin kuin hahmottaa. Eikä monesti nämä harhaopettajat ja muut siis sillä tavalla mitenkään ilmoita, että täällä tulen ja koitan teitä tässä hööpöttää, vaan heillä oli vahva oma uskonnollinen näkemyksensä, joka sitten kuitenkin selvästi eroaa, niin kuin tässä kohta käy ilmi, kristillisen uskon ja varhaiskirkon opetuksen ydinasioista. Ja sen takia Juudas pitää tilannetta niin kuin suorastaan vaarallisena, jos sitä ei seurakunta niin kuin havahdu huomaamaan. Ja hän tiivistää kahteen asiaan nämä uhkaavat harhaopit. Ensimmäinen on se, että kristityn vapautta, kun Jeesus on meidät vapauttanut
niin kuin sanotaan, vapauteen. Kristus vapautti meidät, älkää antako enää sitoa itseään orjuuden siteisiin. Niin tässä kuitenkaan tämähän ei voi tarkoittaa tämä vapaus sitä, että eletään sitten niin kuin pellossa, niin kuin noin kansanomaisesti sanotaan. Eli ei pidetä enää ihanteena kristityn ihmisen eettistä vaellusta Jumalan tahdon mukaan. Ja toinen turmiollinen opillinen harha oli se, joka kielsi Jeesuksen jumaluuden ja tosi ihmisyyden. Ja tähän tässä jakeessa 4 Juudas sanoo näin: nämä jumalattomat kääntävät meidän Jumalamme armon riettaudeksi ja kieltävät ainoan valtiaamme ja Herramme Jeesuksen Kristuksen. Ja täällä myöhemmin hän vielä liittyy tähän, mitä tarkoittaa kieltää valtiaamme Herra Jeesus Kristus. Ja muutenkin tämä Juudaksen kirje on hyvin tämmöinen taistelutahtoa ja vähän kiihkeäkin hengeltään. Se esittää aika nopeaan tahtiin monia esimerkkejä näitä harhaopettajista ja heidän kohtalostaan, esimerkiksi jakeessa 7 ja 8. Niin kävi myös Sodoman ja Gomoran ja muiden sen seudun kaupunkien, jotka samalla tavoin antautuivat siveittömyyden ja luonnonvastaisten himojen valtaan. Niiden sama rangaistus oli varoittava esimerkki, joka muistuttaa ikuisesta tulesta. Yhtä kaikki nämä hurmahenget tekevät samalla tavoin. He saastuttavat ruumiinsa, halveksivat Herraa ja hänen valtaansa ja herjaavat henkivaltoja. Niin kuin tuossa edellä jo luin. Juudas ei tässä kirjeessään sen yksityiskohtaisemmin esittele näitä opettajia tai näitä harhaliikkeitä, uskonnollisia yhteisöjä, joita silloin oli seurakuntaan siis luikerrellut. Niin kuin tänä päivänäkin on meillä erilaista uskonnollista ja tällaista uushenkisyyttä esimerkiksi ja muuta, joka meitä ihmisiä viehättää ja on kaikkina aikoina tietysti viehättänyt ja kutsunut mukaansa. Jakeesta 11 alkaen tosiaan kuvausta näistä harhaopettajista. Voi heitä, he ovat lähteneet Kainin tielle. Palkan toivossa ovat harhautuneet Bileamin jäljillä ja Koorahin tavoin he ovat kapinoinnillaan hankkineet itselleen tuhon. Nämä ihmiset ovat häpeä tahroja teidän rakkauden aterioillanne. Kun he mässäilevät mistään piittaamatta, he ovat paimeneja, jotka huolehtivat vain itsestään. He ovat pilviä, jotka tuuli vie ja jotka eivät vettä anna, puita, jotka syksyllä eivät kanna hedelmää, kahdesti kuolleita juuriltaan repäistyjä. Pärskyviä meren aaltoja, joiden vaahtoharjana on heidän häpeänsä, radaltaan harhautuneita tähtiä, joille ikuisiksi ajoiksi on varattuna synkin pimeys. Tässähän myöskin lainaa sitä jatkossa Heenokin kirjaa, joka siis on näitä vanhan testamentin juutalaisia tekstejä kuvatessaan tätä elämänmenoa, jonka tavallaan malleja hän hakee niin kuin juutalaisen historiasta. Ja tietysti juutalaiskristityt ymmärsivät, nämä oli tuttuja kertomuksia heille erämaavaelluksen ajalta, missä Koorah esimerkiksi sai aikaan sen, että joukot harhautuivat ja tuli näitä ongelmia tässä vaelluksessa, niin kuin muistatte. Mutta tässä tosiaan hän tällä voimakkaasti niin kuin maalailee tätä tilannetta, joka on tietysti yhtäkkiä meille olla vähän vaikea niin kuin hahmottaa, että mistähän tässä oikein oli kysymys. Mutta ehkä tässä voitaisiin sen verran todeta, että varhaiskirkon arkipäivässä ilmeni muutamia nimeltä mainittavia vakavasti otettavia harhaoppeja, joista nyt voisi tässä 2 ikään kuin kuvata lyhyesti. Tällä niin sanottu doketismi ja sitten tämä gnostilaisuus, joka oli hyvin moni-ilmeinen. Ja ajatellen se oli varmaan yksi varhaiskirkon vakavimpia harhoja,
Ja näistä nyt siis muutama sana. Tämä doketismi oli varsinkin 100-luvulla yleinen ajatussuunta, ja se lähti siitä ajatuksesta, että Jeesus oli vain ihminen, ja että tämä Jumalan poika asettui häneen ja hänen ruumiisensa kasteessa. Ja taas sitten Jumalan poika luopui hänestä kärsimyksen aikana, jolloin Kristuksen kärsimykset olivat siis vain näennäisiä. Ja doketismi piti aineellisuutta saastaisena ja Jumalan pojan syntymää ja kuolemaa hänen arvoaan alentavana. Ja jo Uuden testamentin lehdillä, varsinkin Johanneksen kirjeessä, selvästi näkyy tällainen taistelu tätä doketismia vastaan, jossa tämä Jeesuksen luonto, niin kuin teologissa sanoo, kaksi luonto-oppia, että hän oli tosi Jumala ja tosi ihminen. Ja Johanneksen kirjeestä voisimme tässä ottaa muutaman esimerkin. Johannes aloittaa ensimmäisen kirjeensä näin: mikä on alusta alkaen ollut, minkä olemme kuulleet, minkä omin silmin nähneet, mitä katselleet ja käsin koskettaneet, siitä me puhumme, elämän sanasta. Elämä ilmestyi, me olemme nähneet sen, ja siitä me todistamme. Me ilmoitamme teille iankaikkisen elämän, joka oli Isän luona ja ilmestyi meille. Minkä olemme nähneet ja kuulleet, sen me myös teille julistamme, jotta teilläkin olisi yhteys meihin. Meillä on yhteys Isään ja hänen poikaansa Jeesukseen, Kristukseen. Eli tässä Johanneksen kirjeen kirjoittaja voimakkaasti korostaa tätä toisaalta Jeesuksen ihmisyyttä, että hän oli jopa käsin kosketeltavasti lähellä, ja kuitenkin hän oli sitten Jumalan lähettämä, Jumalan sana, niin kuin Johanneksen evankeliumi puhuu. Tai 4. luvun, ensimmäisen Johanneksen kirjeen 4. luvun alusta: rakkaat ystävät, älkää uskoko kaikkia henkiä. Koetelkaa ne ja tutkikaa, ovatko ne Jumalasta, sillä maailmassa on liikkeellä monia vääriä profeettoja. Tästä te tunnette Jumalan hengen. Jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristuksen ihmiseksi, lihaan tulleeksi, on Jumalasta. Yksikään henki, joka kieltää Jeesuksen, ei ole Jumalasta. Sellainen henki on Antikristuksen henki, jonka te olette kuulleet olevan tulossa ja joka jo on maailmassa. Tai vielä toisesta Johanneksen kirjeestä, jakeesta 7. Maailmassa on nyt liikkeellä monia eksyttäjiä, niitä, jotka eivät tunnusta Jeesusta, Kristusta ihmiseksi, lihaan tulleeksi. Siinä teillä on Antikristus eksyttäjä. Ja tässähän siis tämä Jeesus Kristushan on sitten jo se ylösnousemuksen jälkeen hänelle, voisimme sanoa, annettu arvonimi. Hän ei ole enää Jeesus nasaretilainen, historiallinen Jeesus, vaan hän on Jeesus Kristus ihmiseksi tullut kuitenkin. Eli Jumala ja ihminen, joka on suuri uskon salaisuus. Ja tästä varhaiskirkko piti kiinni ja vastusti doketismia, joka opetti tässä kohtaa, niin kuin nyt olen kuvannut sitä, että se ei sovi Jeesuksen arvovallalle, että hän olisi muka tavallinen ihminen samalla kuin hän olisi Jumala. No, tämä on tietysti edelleen tänä päivänä hyvin kiistanalainen ja väkevä asia islamilaisuudessa esimerkiksi, jossa Jeesusta kunnioitetaan hyvin korkealle profeettojen joukkoon, niin ei missään nimessä voida hyväksyä, että hän olisi ollut Jumala, joka on tullut ihmiseksi. No, toinen tämmöinen laaja liikehdintä, gnostilaisuus, tällainen voisi sanoa uusi henkisyys, jossa oli monia erilaisia harhoja, niin liikehdintää, niin sitä voidaan on yleisesti sanoa, että siinä viitattiin sellaisiin uskonnollisiin järjestelmiin ja myyttiin, joiden mukaan
kaikkeus on pahan tai tietämättömyyden alemman Jumalan luomus. Ja pelastus viittaa pelastavaan tietoon ihmisen jumalallista alkuperästä ja sielun vapautumiseen ruumiin vankilasta. Tämä gnostilaisuus tulee sanasta gnosis-tieto, että olisi tämmöistä ylempää henkistä tietoa, joka tuota katsottiin, että esimerkiksi apostolinen opetus ja tämä on niin kuin liian hengellisesti ja henkisesti köyhää, että nämä gnostikot ajattelivat, että he edustaa niin kuin syvällisempää hengellistä elämää ja heillä on tällaista salaista tietoa. Ja luominen usein kuvattiin näissä gnostilaisissa myyteissä hyvän ja pahan voimien taisteluna. Ja jotenkin luominen epäonnistui heidän käsityksensä mukaan. Ja näin ollen maailmasta tuli tällaista toisarvoista ja pahaa, koska ihmisen alkuperä on jossakin tällaisessa henkien maailmassa korkeimman Jumalan luona. Ja näin ollen aineesta vapautuminen mahdollisti oman sisäisen salaisen pelastavan tiedon löytyvän. Eli tämmöistä kaikkea arkielämää, inhimillisyyttä, ihmisenä olemista väheksyttiin ja pyrittiin tällaiseen henkiseen, salaiseen tietoon. Ja voisi sanoa, että nykyaikana tämä uushenkisyys meillä Suomessakin on kovasti niin kuin monesti monen julkisuudenkin henkilön ja monen keskustelun niin kuin aika semmoinen luonteva teema. Moni suomalainen tänä päivänä pitää itseään kyllä henkisenä ja arvostaa tällaisia asioita, mutta se, että hän olisi kristitty tai pitäytyisi Raamattuun, on jostain paljon herkempi kysymys. Mutta Juudas tässä vahvasti päätyy sitten alkuseurakunnan yhteiseen uskon näkemykseen, jakeessa 17 alkaen. Rakkaat ystävät, muistakaa te, mitä Herramme Jeesuksen Kristuksen apostolit olivat ennalta puhuneet. Hehän sanoivat teille, että lopun aikoina tulee pilkkaajia, jotka elävät jumalattomien himojensa vallassa. Nämä luokittelevat ihmisiä, vaikka itse ovat ajatuksiltaan maallisia, henkeä vailla. Ja tässäkin näkyy tämä kaksi ongelmaa. Toisaalta tämä elävät jumalattomien himojensa vallassa ja sitten ikään kuin ajattelevat, että heillä on jotain ylimaallista henkisyyttä enemmän kuin, ja sotkevat sitä niin kuin pyhän hengen toimintaan. Kun taas sitten Juudas lähtee siitä, että todellinen pyhän hengen läsnäolo ankkuroituu aina myöskin siihen elämäntapaan meillä kristittyinä, joka taas tässä heidän tilanteessaan tämä pyhän hengen läsnäolo ei ollut tällainen siveellistä, kuria ylläpitävä voima ihmiselämässä, vaan jotenkin arkielämää väheksyen he etsivät tällaista sisäistä gnoosista tietoa, joka on enemmän kuin mitä sitten tässä Juudas vetoaa apostoliseen opetukseen. Ja hän jatkaa, rakkaat ystävät, rakentakaa te edelleen elämänne pyhimmän uskonne perustalle pyhässä hengessä rukoillen. Pysykää Jumalan rakkaudessa ja odottakaa, että Herramme Jeesus Kristus armossaan johtaa meidät iankaikkiseen elämään. Nyt tässä Juudas näkee, että tervehenkisessä kristillisyydessä on kolme tärkeää perussuhdetta. Rukousyhteys pyhässä hengessä, rakkauden yhteys Jumalaan ja armon ja toivon yhteys Kristukseen, kun odotamme, että hän armossaan johtaa meidät iankaikkiseen elämään. Tämä sama korostus, jos katsotaan Paavalin kirjeitä. Paavalihan päättää toisen korinttilaiskirjeensä näin. Tulkoon teidän kaikkien osaksi Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja pyhän hengen yhteys. Tässähän tietysti on oraallaan myöskin pyhän kolminaisuuden
suuri salaisuus, joka tietysti on kristin uskon ydintä. Tulkoon teidän kaikkien osaksi Herran Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen yhteys. Ja näin tämäkin lopputervehdys ei ole siis mikä tahansa tällainen herttainen klisee, vaan se on niin kuin hyvin vahva uskon tiivistelmä, jota Paavali tässä niin kuin toivottaa ja toivoo, tulkoon teidän osaksenne, että olisitte osallisia tästä Jumalan pelastavasta työstä. Ja sitten vielä tässä lopuksi Juudas toteaa, että jos ja kun me olemme tällä tavalla päässeet osalliseksi Jumalan armosta ja Jumalan rakkaudesta, niin tulee meidän sitä tietysti sitten osoittaa kanssa sisarille ja veljille. Eikä jäädä vain paistattelemaan ikään kuin oman autuutemme päivänpaisteessa. Hän sanoo, armahtakaa niitä, jotka epäilevät. Pelastakaa ne, jotka voitte, temmakkaa heidät tulesta. Toisia taas säälikää kavahtaen heitä, inhotkaa jopa heidän ruumiinsa tahraamaan vaatetta. Tässä Juudas näkee, että on niitä seurakunnan jäseniä, jotka harhaopettajien opetuksesta ovat joko sen verran innostuneet tai ovat hämmentyneinä, että he epäilevät tätä apostolista perusopetusta. Ja Juudas näkee, että heitä on mahdollista auttaa ja heitä tulee lempeästi ojentaa epäileviä. Mutta sitten saattaa olla jo niitä, jotka ovat lähteneet näiden harhojen mukaan, ja Juudas varoittaa, että ne, jotka ovat jo irtaantuneet apostolista uskosta, heitä tulee varoa, jopa kavahtaa, että seurakuntaan ei luikertelisi lisää sellaisia voimia, jotka sammuttaa sitten tämän ydinsanoman, jota tässä Juudas kirkkaasti pitää esillä. Ja niin kuin huomaatte, niin liittyy tähän varhaisempaan apostoliseen opetukseen, niin kuin tietysti Paavalikin liittyi. Tässä on myöskin sitten kirjeen lopputervehdys, jota olen tässä nyt useamman kerran jo niin kuin alleviivannut näiden alkutervehdystä ja lopputervehdystä niin kuin merkitystä. Kun meillä helposti joku tällainen, että kun me toisiamme hyvästelemme, niin se on tietysti, ja nyt ymmärrän, että se on eri asia, mutta että tässä on todellaan tämmöinen hyvin syvällinen, aina hengellinen, niin kuin tietysti juutalaisuudessa tervehtiminenkin on tämä Jumalan rauhan tervehtiminen. Shalom. Ja ollenkaan nyt väheksymättä meidän morjensia ja moro-tervehdyksiä, niin tässäkin nyt sitten Juudaksen kirjeen loppu tervehdys on hyvin, hyvin tämmöinen, voisi sanoa kaiken opetuksen vielä kiteyttävä. Hänen, jolla on voima varjella teidät lankeamasta ja riemun vallitessa asettaa teidät tahrattomina kirkkautensa eteen, ainoan Jumalan. Hänen, joka on pelastanut meidät Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hänen on kirkkaus, korkeus, voima ja valta ennen aikojen alkua nyt ja ikuisesti. Aamen, hän päättää. Eli hän korostaa sitä, että yksi Jumala voi pelastaa ja varjella seurakuntaansa ja viedä sen perille kirkkauteen. Että ihmisvoimin se ei onnistu. Ja vaikka tässä linjataan harhaoppia ja näin inhimillistikin, niin kuitenkin tässä Juudas nöyrästi toteaa sen, että Jumala yksin voi varjella meidät ja viedä kirkkauteen. Ja tässä myöskin selvästi näkyy tämä linjanveto tähän gnostilaisuuteen, tällaiseen henkisyyteen, jossa Juudas selkeästi julistaa, että meidän Herramme, hänessä on kirkkaus, korkeus, voima ja valta, jopa ennen aikojen alkua. Hän on myöskin kosmoksen Jumala, ei vain tämän inhimillisen elämän ja tällä tavalla tässä kumotaan tämän gnostilaisen harhan ajattelu tämmöisestä
jostakin ylimaallisesta tiedosta, jota vain jotkut harvat saavat siihen otetta. Tässä kristillinen seurakunta julistaa ja opettaa, että miten meidän Jumalamme, joka Kristuksessa on meidät pelastanut ja sovittanut meidän syntimme, on kaikki kaikessa. Ja näin tämä kirje päättyy tämmöiseen ylistykseen ja kirkkaaseen näkyyn. Silmiini osui tuossa tällainen myöskin tiivistelmä meidän kristillisestä uskostamme Miikka Ruokasen kirjoituksista, jota tässä olen vähän muokannut tällä tavoin, että kristillinen uskomme ei perustu mielikuvitukseen eikä taruihin. Uskomme perustuu Jumalan historiallisiin tekoihin, Israelin kansan valintaan ja liittoihin sen kanssa, profeettojen julistukseen ja ennen kaikkea Jumalan pojan ihmiseksi tulemiseen, ristiin ja ylösnousemukseen. Ja tästä voisi vielä sen verran päätellä ja tiivistää, että kristillisessä uskossa, kun ajatellaan uskonnollisuutta laajemmin ja tällaista nykyaikaista henkisyyttä varsinkin, niin olennaista on se, että kristillinen usko ankkuroituu ensinnäkin aina tiettyyn aikaan. Eli Uudessa testamentissakin esiintyy ainakin kolme erilaista aikamäärittä. Yksi ajan määrä on tämmöinen kronologinen aika, jota me kelloilla ja kalentereilla mittailemme, joka on meille tuttua ja jokapäiväistä. No sitten tavallaan sen kronosajan suuri vastapuolihan on tämmöinen aion, iankaikkisuus. Aika, joka ei ole vielä tullut, mutta joka on tulossa. Ja sitten se kolmas ajan määrä on tällainen kairosaika, Jumalan antama niin kuin aika, joka tietysti liittyy siihenkin, että Jeesuskan tuli tänne tiettynä Jumalan määräämänä aikana. Jumala ilmoitti meille itsensä Jeesuksessa. Se oli tietty jumalallinen aika, josta esimerkiksi Markuksen evankeliumi tiivistää sen oikeastaan Jeesuksen julkisen toiminnan alkuun todella niin kuin lyhyesti ja terävästi näin, että kun aika oli täyttynyt, hetkinen, täytyykö melkein katsoa täältä, mä menisin muistaa sen ulkoa, niin hyvin se on siis Markus 1.15, johon kannattaa kyllä palata, kun niin kerrotaan, että Jeesus julisti evankeliumia ja hän sanoi, että aika on täyttynyt. Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Kääntykää ja uskokaa hyvä sanoma. Ja tässä on oikeastaan kolme tämmöistä luovuttamatonta näkökulmaa. Ensinnäkin tämä tietysti, että Jumalan aika oli tullut, kun Jeesus aloitti julkisen toimintansa. Luukkaan evankeliumin 4. luvussa, niin kuin muistatte, niin Jeesus Nasaretin synagogassa liittyy profeettoihin, jotka olivat ennustaneet Messiasta ja sanoivat, että nyt on se aika tullut. Ja kun aika on täyttynyt, niin suurta Jumalan armoa on se, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Eli se on evankeliumia. Kukaan ihminen ei ole voinut siihen vaikuttaa, eikä meidän rukouksemme eikä anomisemme ole saanut sitä aikaa, vaan Jumala on tietyssä hetkessä Jeesuksen ihmiseksi tulossa, hänen koko täyteytönsä ja todellisuutensa on tullut läsnä. Ja se silloin tulee mahdolliseksi kääntyä ja uskoa hyvä sanoma, ottaa se vastaan. Ja se on lakia tietysti, jos näin halutaan teologisesti puhua. Mutta huomattavaa on se, että ensin on Jumalan aika, usein puhutaan herätyksen ajasta. Kaikille meille sellaisia hetkiä varmaan on annettu ja annetaan. Ja silloin olennaista on se, että me kuulemme hyvää sanomaa ja otamme sen vastaan. Eikä niin päin, että me jotenkin koitamme lain alla elellä ja kelvata Jumalalle sitten omalla hurskaalla elämällämme, niin kuin uskonnollisuudessa maailmalla
ollenkaan juutalaisuutta ja islamia ja muita väheksymättä, on painopiste siinä, mitä ihminen tekee. Kun kristinuskossa on painopiste totta kai siinä, mitä Jumala on. Ja jos tähän saa nyt ihan pienenä kevennyksenä kertoa, kun Jeesus sanoo, että tulkaa lasten kaltaisiksi, muuten ette pääse sisälle Jumalan valtakuntaan, niin tuossa kun Enni täytti 4 vuotta viikkotoista sitten ja mentiin häntä tervehtimään, niin se oli jotenkin niin riemullista nähdä, miten 4-vuotias tuli heti ovelle avaamaan, kun ovikello soi. Ja hän tiesi, että on lahjoja tulossa, eikä hän yhtään epäröinyt ottaa lahjoja vastaan. Ja siinä on jotain sellaista lasten kaltaisuutta varmaan, mitä voisi olla tärkeää meilläkin olla, että kun Jumalan hyvää evankeliumia tarjotaan, niin ottaisimme sen vastaan niin kuin lapsi. Epäröimättä, että kuuluuko se minulle ja olenko minä sen arvoinen. Ja tässä voidaan viitata näihin Hannun alkuhartauden väkeviin Paavo Ruotsalaisen kuviin esimerkiksi ja viesteihin. Toinen tämän ajan, tämä kristinusko on aikaan sidottu, myöskin tietenkin tähän iltaan ja aikaan ja meidän elämäämme. Sehän on hyvin olennaista. Niin on tietysti tämä paikka ja maantiede. Jeesus tuli, kukaan ei meistä tiedä, no tietysti Jumalan lupausten ja Jumalan kansan keskuuteen olihan sille vahvat juuret. Mutta kun Jumala valitsi kansansa, niin hänhän valitsi sen niin, että kaikki kansat saisivat kuulla hyvän sanoman. Jeesus tuli tiettyyn aikaan ja tiettyyn paikkaan konkreettisesti. Ja niinhän mekin nyt tässä omassa elämässämme olemme tietyssä elämänvaiheessa ja tietyssä fyysisessä paikassakin. Ja siinä mielessä kristinusko on tavattoman niin kuin konkreettinen. Ja tietenkin tähän liittyy sitten juuri tämä, mihinkä Juudaskin kirjeensä päättää, että olisimme myöskin toinen toisillemme armahtavaisia ja ymmärtäväisiä ja tukea antavia. Samalla kun sitten tietysti kavahdamme tunnistettavissa olevaa väärää opetusta ja sitä, jossa kielletään Kristuksen jumaluus ja Kristuksen inhimillisyys, koska mitään pelastusta ei tietysti voisi olla, ellei Jeesuksen ristin ja ylösnousemuksen valtava sanoma olisi ankkuroitunut sekin aikanaan paikkaan ja aikaan, meidän sovituksemme lähtökohdat. Kristillinen uskomme ei perustu mielikuvitukseen eikä taruihin. Uskomme perustuu Jumalan historiallisiin tekoihin. Israelin kansan valintaan ja liittoihin sen kanssa, profeettojen julistukseen ja ennen kaikkea Jumalan pojan ihmiseksi tulemiseen, ristiin ja ylösnousemukseen. Herra, me kiitämme sinua tästä evankeliumin hyvästä sanomasta, jonka sinä olet tuonut kaikkien meidänkin ulottuvillemme, niin että me omalla äidin kielellämme saamme lukea pyhää sanaa ja kuunnella evankeliumia. Lohduta meitä nyt tänä iltana uuden elämän sanomalla ja sillä, että sinä olet sovittanut meidät pyhän Jumalan kanssa. Ja mekin haluamme pitäytyä ja ankkuroitua siihen Uuden testamentin opetukseen ja varhaisen kirkon ja myöskin myöhemmän kirkon ja seurakunnan elämään, jossa on säilynyt näihin päiviin asti myöskin puhdas evankeliumi ja hyvä uutinen siitä, että sinä pidät meistä huolta. Anna meille myöskin halua huolehtia toinen toisistamme ja kaikista apua tarvitsevista. Ole kaikkien kärsivien ja nykyaikaisen hämmennyksen keskellä elävien meidän ihmisten kanssa. Jumalan hyvyyteen me vetoamme ja kiitämme siitä, että me saamme siunata toinen toisiamme Jeesuksen nimessä, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.